Tamariitista jatkoimme kohti Vinarosin kampin paikkaa, joka tulisi olemaan seuraavinakin talvina majapaikkamme. Vinarosin jälkeen ajetaan Benidormin ja Alicanten ohi. Jatkoimme rantaa seuraten kohti Almeriaa. Almerian kaupungin lähellä pysähdyimme 8 viikoksi. Sinipäivi ja Torsti tulivat viikon lomalle Roquetas de Mariin. Ajoimme Almerian pohjoispuolella olevaan vuoristoon. Jäimme kaksin. Lähimaisemissa kohosi tällaisiakin taloja. Almeriasta ajoimme Costa del Solia päämääräämme Fuengirolaan. Y en un mes de abril la flor del mundo me llenará.